Morjens! Voiko koskea? Hyi vittu! Älä siellä vähän vaapukka. Perkele! Onnea tilillään nyt mennä! Oho! Oho! Vittu make! Voi kattaa Arne blogit. Moikka moi! Soitetaan. Soitatte. Menen soittamaan. Käy! Mä tiedän mitä teen, on selkeä tavoitteet. Ja nyt mun enää täytyy jaksaa. Vaikka aamulla väsyttäis ja moni himan jäis. Mä tiedän, että mun